I myself will carry you to the gates of Valhalla. Morskius. Muutama päivä sitten mun somefiidessä kiersi aika paljon tämmönen Hesarin oletko liberaali vai konservatiivi kysely. Kokeile näillä viidellä kysymyksellä, miten vertaudut tavalliseen suomalaiseen. Eittämättä aika tiukka herkkupala, päätin, että jätän tämän nyt pureskeltavaksi tähän lauantai-iltapäivän, kun tämmöinen pieni seesteinen hetki, että saa olla rauhassa. Katsotaan. Testi pohjautuu taloustutkimuksen tekemään kyselyyn, johon haastateltiin yli 1000 suomalaista. Selvä. Kysymys numero 1. Valitse numero, joka kuvaa mielipidettäsi näiden kahden väittämän välillä. Ja ykkösnumeron väittämä on, että Suomen pitää myöntää nykyistä useammalle ihmiselle turvapaikka. Ja 10 on sitten väittämä, että Suomen ei pidä ottaa maahan enää yhtään lisää turvapaikanhakijoita. No, nyt alkaa jo käydä selväksi, että mitä tarkoitetaan liberaalilla ja konservatiivilla. Mutta koitetaan jaksaa loppuun asti. Ei, Suomen ei pidä myöntää nykyistä useammalle ihmiselle turvapaikkaa mitenkään kategorisesti. Totta kai meillä on varaa auttaa hätää kärsiviä ihmisiä, mutta meillä on kyllä rehellisesti sanottuna ne vanhatkin ongelmat vielä ratkaisematta. Niin kuin esimerkiksi integroimisongelma. Ei mun mielestä nyt ole mitään syytä lähteä tällä hetkellä, kun me ollaan muutenkin resurssitaloudellisesti täysin niin kuin menty yli kaiken järkevän, niin ottaa vielä lisää ihmisiä, joille meillä ei ole käytännössä tarjota mitään kauhean hyvää. Mutta Suomen, no ei pidä ottaa enää yhtään lisää turvapaikanhakijoita. No voidaan ottaa lisää, mutta just tiettyjen reunaehtojen puitteissa mä nyt kannata sitäkään, että rajat laitettaisiin kiinni. Mutta kyllä meidän täytyy olla viisaita tässä maahanmuuttopolitiikassa. Ei tämä nyt ole joko tai. Että joko pitää ottaa nykyistä useampia tai sitten ei enää yhtään ainutta lisää. No miksi, eikö sillä välissä ole mitään? No ei tietenkään näissä polemisissa kyselyissä ei ole mitään. Se on joko tai. Ja siksi tämä onkin näin. Tämä on aika typerä kysymys kaiken puolin. No, kysymys numero 2. 1. Suomessa tapahtuvien raiskausten ja muiden seksuaalirikosten määrää selittää ennen kaikkea maskuliininen kulttuuri ja vahvemman mielivalta. Ja 10 on, että Suomessa tapahtuvien raiskausten ja muiden seksuaalirikosten määrää selittää ennen kaikkea se, että maahan on otettu liikaa Lähi-idästä ja Afrikasta tulleita nuoria miehiä. No just. Että raiskausten ja muiden seksuaalirikosten määrää selittäisi ennen kaikkea maskuliininen kulttuuri. Aivan niin kuin maskuliinisen kulttuuri jotenkin liittyisi raiskaaminen olennaisena osana. Se on suurin osa suomalaisista miehistä maskuliinisia, vaikka he ehkä ovatkin, niin eivät kuitenkaan raiska. Näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Tai tee seksuaalirikoksia. Ne on kuitenkin yllättävän harvinaisia loppujen lopuksi. Ja vahvemman mielivalta. No, fine. Varmaankin. Tässä nyt on vuosikausia käyty sitä keskustelua, että raiskaaminen ei liity kenenkään vaatteisiin tai mihinkään niin kuin tämmöiseen tavallaan toissijaiseen ominaisuuteen, vaan se liittyy siihen, että halutaan alistaa jotakuta toista. Niin miten ihmeessä se nyt olisi maskuliininen kulttuuri? Ja onko se, siis kun tää on nyt se liberaali ilmeisesti. Niin onko liberaali nyt sitten sitä mieltä, että maskuliinisen kulttuuriin kuuluu raiskaaminen? On tämä nyt aivan käsittämätön. The fine, vahvemman mielivalta, joo, psyykkiset ongelmat, joo, mutta maskuliininen kulttuuri. No sitten, että raiskaamista selittäisi ennen kaikkea se, että on Lähi-idästä Afrikasta tulleita nuoria miehiä. No siis tilastollisesti maahanmuuttajat on yliedustettuina, varsinkin Lähi-idästä ja Afrikasta tulleet maahanmuuttajat on yliedustettuina raiskaustilastoissa. Eli he tilastollisesti on useammin syytettynä tai syyllistynyt tämmöiseen rikokseen, kun heitä on niin kuin koko populaatiosta, mitä Suomessa niin kuin asuu. Mutta että ennen kaikkea, en mä nyt usko, että ennen kaikkea selittäisi, että
Että tämäkin olisi nyt joku tämmöinen asia, että mihin ei niin kuin liity varsinaisesti mitään, mitä oikeasti raiskaamiseen liittyy, vaan taas joku tämmöinen, niin kuin, että no, että joko se on niiden maahanmuuttajien vika, tai sitten se on miesten vika, mutta että mitään muuta. Tämä on ihan persästä oikeasti. Vittu, ihan sama. Kolmas kysymys. Yksipuolinen ihanne ydinperheestä, jossa on isä, äiti ja näiden yhteisiä biologisia lapsia on 1950-luvulta peräisin oleva vanhentunut ihanne. Ja sitten kymppi. Ydinperhe, jossa on isä, äiti ja näiden yhteisiä biologisia lapsia on terve, yhteiskunnan perustekijä ja tavoiteltava tilanne. Just. Nämä on jostain jenkeistä oikeasti apinoitu, koska ei suomalainen kulttuuri ole tämmönen. Siis ei hyvin harvoin, on erittäin vähän ihmisiä, jotka ajattelee näin poleemisesti asioista. No, siis kiistämättä, ydinperheihannehan on viime vuosisadan alkupuolella syntynyt. Ihanne siitä, miten perheyhteisö pitäisi järjestää. Mutta onko se vanhentunut ihanne? En mä tiedä. Siis kyllä mä nyt ajattelen, että on ihan hyvä, että esimerkiksi meidän perheessä on isä ja äiti ja sitten meidän yhteisiä lapsia. En mä tiedä, että olisiko tässä tilanteessa tilannetta jotenkin syytä muuttaa. Muuttuisiko asiat paremmaksi, jos tilanne muuttuisi? Ei varmaankaan. Mutta siis onhan nyt... Ei se nyt mikään automaagisesti... Ei tää ydinperhe, mistä minä tykkään ehkä nyt tällä hetkellä just oo mikään perustekijä ja ehkä sinällään tavoiteltava tilanne. On paljon muitakin perhemuotoja, joissa aikuiset ja lapset voi todella hyvin. Että pääasia on kuitenkin se, että ihmiset rakastaa toisiaan, on sitoutunut toisiinsa, pitävät toisistaan huolta, erityisesti lapsistaan huolta, ajattelevat toistensa parasta. Ei tää mun mielestä ole mikään semmonen... Että ei se ihanne sinällään ydinperheestä ole mitenkään vanhentunut. Se on toimiva joillekin. Toisille se taas ei ole. Toisissa perheissä on äiti ja äiti, toisessa isä ja isä, toisessa on äiti ja isä, ja sitten on isä ja isä ja äiti ja äiti ja isä, ja niin edespäin. Ja varmasti pystyy aikuiset ihmiset tekemään omasta puolestaan päätöksiä. Sen sijaan, että asiat täytyisi nähdä jotenkin muuna kuin miten ne sulle itselle on parhaat. En mä halua, että... Kaikki muut automaattisesti toteuttaa sitä perhemallia, mikä mulla tällä hetkellä on ehkä mun mielestä paras juttu. Tehkää omat päätöksenne. Siis eihän tää nyt... Mitä ihmeen liberaaliutta se on, että sanoo, että ydinperhe on vanhentunut ihanne. Ei se nyt ole mikään vanhentunut ihanne automaattisesti. Ei se myöskään automaattisesti mikään ainoa oikea ratkaisu. En mä nyt tiedä. Ei tässä, jos tässä olisi semmoinen, että olipa paska kysymys. Mun mielestä tässä voisi olla semmoinen täppä. Niin laittaisi siihen. No neljäs kysymys. Yleisesti ottaen Suomessa poljetaan vähemmistöjen oikeuksia ja mennään liikaa heteronormatiivisen enemmistön ehdolla. Vaiassa on. 10. Yleisesti ottaen Suomessa paapotaan liikaa vähemmistöjä ja unohdetaan tavallisen, kunnollisen työtä tekevän kansalaisen oikeudet. Vajassa. No siis, ei Suomessa kyllä vähemmistöjen oikeuksia poljeta käytännössä millään tavalla. Käytännössä kaikilla vähemmistöillä on sanota, että moniavioisuus ei ole vielä sallittu. Käytännössä koko, ja sitten translaki pitäisi muuttaa. Mutta siis, no yleisesti ottaen, niin kyllä me nyt ollaan lain edessä aika lailla, ei kenelläkään nyt ole vähempää oikeuksia sen takia, että kuuluisi vähemmistöä. Ei täällä niinkö ihonväriin tai seksuaaliseen suuntautumiseen, sekin meni nyt avioliittolain myötä. En tiedä, onko täällä heteronormatiivisen enemmistö. Onko tää nyt sitten niinkö, että heteronormatiivisuus on joku semmonen juttu, että sitten jos ei ole heteronormissa, niin sitten on jossain vähemmistössä. Eikö vähemmistöjä nyt ole kuitenkin niinkö uskonnolliset vähemmistöt ja etniset vähemmistöt ja... Mikä ihme heteronormatiivinen? Onko heteronormatiivinen jotenkin niinku vaikkapa kundaliini? En mä... Tää on ihan täyttä sontaa. Paapotaan liikaa vähemmistöä. No eikä, en mä nyt tiedä. Siis, no ok, positiivinen syrjintä on mun mielestä tosi paska juttu, niinku kaikki muunkin syrjintä. Mutta paapotaan liikaa vähemmistöä.
unohdetaan tavallisen kunnollisen työtä tekevän kansalaisen oikeudet. No, en tiedä, kun kaikilla on oikeastaan aika lailla samat oikeudet. Että fine, kyllä työtä tekeviä kansalaisia. Siis eikö vähemmistöt ole tämän kyselyn mukaan kunnollisia työtä tekeviä kansalaisia? Vai ajatellaanko, että joku ajattelisi niin, että vähemmistöt eikä töissä? Onpa erikoinen. Ei, tää on ihan paskaa. Ihan sama. No niin, viimeinen kysymys. Suomen pitäisi muuttua entistä liberaalimmaksi ja hyväksyä erilaiset elämäntapavalinnat ja arvot. Suomen tulisi pitää kiinni vanhoista ja hyvistä kansakuntaa yhdistävistä perusarvoista. Mutta eihän liberalismi ja kansakuntaa yhdistävät perusarvot on mitenkään toisiaan poissulkevia. Siis kyllähän vapaus on ollut suomalaisille se juttu sitten vapaussodan, eikö niin? Ei liberaalius ole mikään niin kuin vanhoista ja hyvistä asioista tavallaan niin kuin irrallinen juttu. Sitten totta kai, ja Suomen pitäisi, Suomen tulisi. Ei Suomen mun mielestä tarvitse tehdä valtiona yhtään mitään. Mun mielestä ihmisten täytyy päättää omasta puolestaan ja ihmisten päätöstä funktiona kaikki muuttuu. Mun mielestä jos Suomessa on ihmisiä varmaan paljon, jotka haluaa pitää omasta mielestään vanhoista ja hyvistä arvoista kiinni. Pitääkö he kiinni siitä? Mä pidän sitten näistä mun liberaaleista arvoista ja tässäkin nyt liberaali. Mitä se tässä kyselyssä tarkoittaa? Näköjään arvoliberalismi. Unohtaa täysin markkinaliberalismi ja käytännössä kaiken, mitä kuuluu siihen liberalismin sateenvarjon alle. Totta kai ihmisten eri elämäntapavalinnat ja arvot tulisi hyväksyä tiettyyn pisteeseen. Niin kauan kun ne vapaudet ei rajoita meidän muiden vapauksia tehdä itse vapaasti valitsemallamme tavalla. Katsotaanpa. Tää on varmaan tosi. Näytät olevan liberaali. Eli kun mä oon puolessa välissä, niin mä oon sitten liberaali. On jonkin verran liberaalimpi kuin suomalaiset keskimäärin. No fine. Mikä oli tämän kyselyarvo? Ei yhtään mikään. Tässä ei niinku... Tää on tuotu tämmönen hyvin hyvin keinotekoinen jenkkiläinen tavallaan... Hyvin poleminen vastakkainasettelu, jossa ei ole oikein mitään muuta kuin... Ei ole niinku semmosia harmaa sävyjä, on vaan niinku jana, jolla mennään, ja siellä on ne ääripäät, ja sitten siinä... Ei ole niinku... Että ei maailma ole näin yksinkertainen. Ei liberalismia tai ei liberaaliutta ja konservatiivisuutta mitata tällä tavalla. Siis nämä kysymyksetkin on tämmösiä, että ne on niin tyhmiä, että ne ei ole edes väärin, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Jos oikeasti puhuttaisiin liberalismista, niin tähän otettaisiin aika paljon monta muutakin asiaa. Nythän tämä ei ole mikään, että oletko liberaali vai konservatiivi, vaan oletko arvoliberaali vai arvokonservatiivi. Ja sitäkin mitaten, tämä on ihan pösilökysymys. Että melkeinpä voisin sanoa semmoisia terveisiä taloustutkimukselle ja Hesariin, että keksikääpä parempi kysely, koska tämä oli ihan perseestä.